Hei, mä ajattelin puhua tunteista ja urheilusta, koska siitä aika vähän löytyy mistään. Niin valmentajat ja urheilijat, tosi tärkeä tietoa. Tunteet on aika tärkeä osa sitä urheilua ja se ei ihan vielä toteudu kaikessa urheilussa niin, että siihen kiinnitettäisiin riittävästi huomiota. Ensinnäkin tunteiden harjoittelu lasten urheilussa tai harrastuksissa on kaiken niin kuin lähtökohta. Eli lasten harrastukset ei saisi olla turhan vakavia, vaan eikä vaativia, vaan harjoitellaan siinä lasten lapset voivat harjoitella sitten tunteiden näyttämistä ja sanottamista. Ei ole mitenkään yksinkertainen juttu edes aikuiselle kuitenkaan tunnepuolen asiat. Että joskus kun se aikuisena ei onnistu se urheilusuoritus, niin siellä saattaa olla jotain haitallisia ajatusmalleja tai tunteita taustalla. Luottamuspulaa, muuta, miksei sitten onnistu. Mutta tosiaankin se sitten niin kuin lähtökohtana lastenurheilussa. Tunteet ja itsetuntemus on niin kuin pohja itseluottamukselle, että kun kysytään, että kuinka saada hyvä itseluottamus, niin se ei minun mielestä ole ihan niin yksiselitteinen asia, koska se itseluottamus on niin kuin koko sun elämä, mitä sulla siellä on, mitä sä oot oppinut, miten sä tunnet itsesi. Kuinka sä oot oppinut tuntemaan sun vahvuudet, heikkoudet, kaikki, ja kuinka sä osaat käyttää niitä sitten ja näyttää ja sanottaa tunteet ja näin poispäin. Eli se itseluottamuksen oppiminen, niin se on osa itsetuntemusta. Mutta myös se, että jos sulla on uusi harrastus, esimerkiksi tämä laji, niin totta kai rutiinit ja kaikki tämmöiset kuuluu siihen, että sä rutinoidut siihen lajiin niin, että sun itseluottamus kasvaa, kun tulee onnistumisia ja näin poispäin. Itseluottamus ei ole mikään semmoinen yksiselitteinen asia. Hyvää itsetuntemusta vaatii valmentaminen ja se on tosi haastavaa etenkin nuorten lasten urheilussa, koska välttämättä ei tarvita tai vaadita mitään valmennusosaamista ja taitoa, että jotenkin kuitenkin se on niin kuin ehkä vaativinta valmentamista, koska sä opetat lapsille kuinka niitä tunteita ja se, että ei sillä voittamisella olisi väliä, vaan saisi ne lapset niin kuin harrastamaan ja pysymään urheilussa. Ja jos sieltä niin kuin esimerkiksi valmentajan niin kuin usein, tai vanhempienkin, niin semmoinen voittamistahto kumpuaa yli, niin sitten se vähän niin kuin menee siihen lapseenkin, että on pakko voittaa. Ja se voittamisesta tulee niin kuin semmoinen, että pitää voittaa. Koska lapsihan muutenkin ajattelee niin yksioikoisesti, että joko voitto tai häviö, niin se on vähän sellainen herkkä asia, että ei pitäisi niin kuin verrata muihin, vaan opettaa lasta vertaamaan omaa suorittamista ja suoritustason nostamista. Tai nuorta. Lasten osaltahan aika pitkälle urheilu on leikkimistä. Toivottavaa olisi, että koko ala-aste olisi sellaista, että pysyisi vaan lapset harrastuksessa mukana. Että niitä tunteita voidaan ja uskalletaan näyttää sitten siellä urheilussa, harrastuksissa, niin sen ympäristön pitää olla turvallinen. Että semmoinen luottamus voi syntyä, että se lapsi, nuori, myös aikuinen saa olla sellainen kuin se on. Sen ei tarvitse peitellä itseään. Ja se tulee hyväksytyksi sellaisena kuin on. Ja sitten kun harrastusympäristö on turvallinen, niin onhan se silloin avoimempi, eli siellä puhutaan avoimesti kaikista asioista. Ja
silloin pystyy näyttämään niitä omia tunteita. Ja kaikki tunteet on sallittuja. Kaikki, mikään ei ole kielletty tunne. Ja se on tärkeintä, että se tunne tulee niin kuin sanotetuksi ja sanotuksi. Ja sitten opetellaan alkuun tunnistamaan niitä tunteita. Eli esimerkiksi, mikä on aikuisellekin vaikeaa, niin mitä vaatii, että tai mitä on, kun mulla on hyvä itseluottamus, niin mitkä tunteet on niin kuin päällimmäisenä. Se vähän vaihtelee lajista riippuen. Onko se iloa, ylpeyttä, mitä siellä on? Vaikea kysymys. Sitten kun itsetuntemus alkaa kehittyä ja tunnistetaan tunteita, että tämä oli tämä tunne ja nyt musta tuntuu tältä ja miten mä siihen reagoin, mä voin vaikuttaa, niin siinähän samassa kehittyy myös vuorovaikutustaidot. Eli silloin kun tulee joku ikävä tunne, niin ei niin kuin päästäkään sitä tunnetta niin kuin valloilleen, vaan kun sä oot tunnistanut sen tunteen, niin sä pystyt vaikuttamaan sun käyttäytymiseen ja sitä kautta tuomaan sen asian esille niin, että vastapuoli ei sitten loukkaannu siitä sun asiasta. Eli vuorovaikutustaidot kehittyy siinä samalla, kun tunnetaidot kehittyy. Ja se taas vahvistaa entisestään luottamusta, avoimuutta ja kaikkia positiivisia asioita. Tämmöisiä asioita tunteista. Sitten vielä tunteiden pullottamisesta. Eli jos jostain syystä ei niitä omia tunteita saa sanottua tai saa kiinni niistä tunteista, ei ole sitä niin kuin tunnetaitopohjaa, niin aikuisena, nuorena aikuisena ja sitten siinä aikuisuuden kynnyksellä ne asiat näkyä siinä suorittamisessa. Sitä ihmetellään, että miksi ei onnistu, valmentaja ihmettelee, miksi treenit onnistuu, miksi pelissä ei onnistu. Ja että tehdään näitä asioita ja fyysisesti onnistuu, mutta sitten kun siihen tuleekin se stressitilanne, jännitys ja muu, niin sitten ei onnistukaan. Ja sitten se vaan ohitetaan se asia. Kun siitä pitäisi puhua ja lähteä avaamaan sitä asiaa. Ja tässä meillä nimenomaan olisi töitä, että niin kuin ei suoraan niin kuin yhdistetä sitä, että se ei vaan niin kuin fyysisesti joku asia onnistu, vaan siellä taustalla voi olla ne psyykkiset asiat, luottamuspulaa, epäonnistumisen pelko, mitä lie jotain taustalla, mistä ei vaan ole puhuttu. Ja sitten se kuitataan vaan sillä, että no ensi kerralla sitten. Ja mutta kun se ensi kerta ei tuu, aina vaan yritetään kovempaa ja menee sitten yliyrittämisen puolelle jo. Kyllä, tunteet ja urheilu liittyy vahvasti toisiin ja psyykkisesti joku lajista riippuen, niin edellytetään tiettyä psyykkistä kestävyyttä ja näitä psyykkisiä asioita voi harjoitella.